Meidän on hei pakko löytää jostain joku koodaaja. Tästä ei tule enää yhtään mitään. Niin varmaan on, mutta mistä niitä nyt löydetään? En mä tiedä, pitäisikö rekrytoida jostain ulkomailta. Et ei täältä Suomesta vaan löydy sellaisia, jotka osais. Niin, tai siis tuntuu, että niissä koodausfirmoissakin niin ei nekään löydä niitä koodaajia enää. Totta.